No niin, moi moi! Se on Pete täällä taas ja nyt sitten päästään tässä tota, näissä videoissa niin ihan oikeesti niin todella jännään asiaan, eli tämmöiseen reinforcement learningiin eli tota, suomeksi suomeksi vahvistettu oppiminen. Eli elikkä, elikkä tämä on sitten nyt niin nämä on niinku ihan oikeita, lainausmerkissä ihan oikeita tekoälyjä. Ja tota, ja tota, jos mietitään, niin me ollaan tähän mennessä puhuttu, meillä on ollut kaksi tällaista pääaihetta. Meillä on ollut niin kuin supervised learning, eli ohjattu oppiminen, ja sitten tämmöinen unsupervised learning, eli ohjaamaton oppiminen. Ja, ja supervised learningissähän meillä oli se data, eli ne x ne featuret, ja sitten meillä oli se ne labelit, eli yt. Ja me se YYT oli, oli tavallaan se, että mitä me haluttiin sieltä niin kuin vastaukseksi saatavaksi. Sieltä neuroverkosta tai jostain muusta, ei välttämättä neuroverkkomallista, mutta niistä yleisistäkin kaikista malleista. Ja tota, sitten, sitten kun me treenattiin sitä tarpeeksi kauan, niin sitten me sitten kone pystyi niin kuin itse päättelemään, lainausmerkissä päättelemään, että minkä minkä yyn se nyt antaa tälle, tälle tota, meidän antamalle xlle, kun, kun se on, sillä on tämä treenidata, niin minkä, miten se niin määrittelisi tämän. Ja tota, sitten jos meillä ei ole niitä yytä siellä, että meillä, meillä on pelkkää sitä dataa, meillä on pelkät featuret, niin sitten me voidaan tehdä klusterointia tai sitten tota, näitä autoencoder Verkkoja. Mutta sitten jos meillä on tällainen, tällainen, tekoäly, joka toimii tämmöisessä ihan reaalimaailmassa, niin tota, me ei voida antaa sille niin kuin kaikkea dataa, vaan siis sitä, sitä, dataa on niin, niin maan hemmetisti, että, että se, se niin kuin opettelee siinä, siinä käytön aikana sitä. Ja tällaisen, niin kuin, niin kuin, se oppii, oppii, näiden havaintojen perusteella täs, tällaisessa aidossa ympäristössä niin kuin erehdyksen ja, ja, yrityksen kautta. Eli tota, samalla lailla kuin jos ihminen lapsi opettelee kävelemään, niin, niin tota, se pikkuhiljaa tajuaa sen, että miten mitenkä pitää toimia, ettei kaadu. Tai jos me opetetaan koiraa, niin jos se koira toimii oikein, niin me annetaan sille, sille joku herkku, eli palkinto, eli tämä, jos, jos toi agentti, eli se meidän ohjelma toimii oikein, eli englanninkielisessä tekstissä käytetään nimenomaan tätä agent-sanaa, agenttia, tässä potin, niin tilalla, ja tota, jos se toimii oikein, eli tekee oikein, oikein tuota, tai pääsee siihen haluttuu lopputulokseen, niin se saa palkinnon, ja jos se toimii väärin, niin se saa rangaistuksen. Esimerkiksi jos se pelaa jotain peliä, niin jos se voittaa sen pelin, tai tekee, saa pisteen, niin tämä piste on niinku se palkinto, ja sitten jos se vastustaja saa pisteen, tai jos mä otetaan siitä vaikka piste pois, niin annetaan miinuspiste. Silloin, jos se toimii, ottaa väärän aksonin, niin se saa tota, rangaistuksen. Ja sitten ajan myötä tällä, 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 niin kuin tällä tota, palkinno, palkinnolla ja rangaistuksella niin, niin tota, se oppii, oppii tota, toimimaan niin, että se maksimoi sen palkinnon näissä tilanteissa ja minimoi sen, tota, rangaistuksen. Ja tota, nämä on sitten tällaisia kuin poliisinetworkkeja. Käytetään tällaista yleistä nimitystä näistä näistä algoritmeista. Eli nämä on tällaisen um learning, eli meillä ei ole siellä niinku sitä y, y, ytä varsinaisesti. Et meillä, on niinku, me, meillä on sellainen neuroverkko, joka voi olla tällainen eteenpäin kytketty, tällainen full connected layeri tai full connected neuroverkko, toi L nyt tietysti voisi ottaa tuosta kokonaan pois. Eli ne on niinku kaikki on yhteen kytketty, sellainen eteenpäin kytketty feedforward-verkko, ja, ja tota, tai sitten konvoluutio-neuroverkko. Eli konvoluutio-neuroverkko me käytetään tietysti jossain semmoisessa, missä me halutaan koneen näköä. Eli, se katsoo jotain peliä, että se katsoo vaikka mitä tuossa ruudulla, tietokoneen ruudulla tapahtuu ja pelaa sen mukaan sitä peliä. Ja tota, aluksi niin tämä neuroverkko on täysin tyhjä, eli siellä ei ole minkäännäköisiä, minkäännäköisiä tota painoja tai mitään muutakaan, mitään tietoa. Ja se niin kuin, pikkuhiljaa opettelee niitä, että mi, mi, et tota, Minkälaisia toimintoja sen pitää tehdä, että se saa sen, pääsee siihen lop, haluttuun lopputulokseen, jolloin se saa sen palkinnon. Ja esimerkiksi nyt, jos katsotaan tätä pong pongia, pongipeliä, niin, niin tota, ö, se inputti kerros, eli se data, mitä me syötetään sillä, on se kuva siitä pelistä eri tilanteissa, eli freimejä, ja sitten se outputti kerros, se, mikä se mitä se antaa meille sitä, sieltä tota, niin vastaukseksi, on se, se tota, se mahdollinen aksoni, eli tota, niin pongissa se on mahdollisesti ylös, että siirrestä si, mailaa ylös, siirrestä mailaa alas tai pysy paikallaan. Eli periaatteessa olisiko toinen sitten ykkönen, kakkonen ja 0. Tai 0. ykkönen, kakkonen. No, kummat päin. Eli täällä on tota, mulla kuvakin tuosta pongista, jos mä vaan löydän sen tässä nopeasti. Ja sitten kun vielä löytäisi, että missä se pongi täällä, missä pongi täällä, lymyilee. Niin mä näytän, näytän sen, niin näette kuvana, miten tämä toimisi. Eli silloin, jos tämä tota, esimerkiksi vihreä mailla saa tuon tota, pallon menemään ton oranssin, mailan ohi, niin se saa sitä pisteen. Ja silloin, jos tämä tota, toi pallo menee taas tuon vihreän ohi, niin toi oranssi saa niin kun, yhden pisteen. Ja se, se katsotaan sillä lailla, että silloin, silloin kun toi oranssi saa pisteen, niin tuo vihreä saa niin kun, Se ajattelee sen sillä lailla. Eli sen pitää nyt sitten niin kun, oppia se tapa, millä se saa sen pallon tonne, niin ton, tonne tota, ohiton vastustajan mailan. Ja ensimmäinen askelhan tietysti on se, että se pitäisi osua siihen palloon. Sitten se pitää saada se pallo niin kuin menemään sitä ohi. Ja, tota, ja pikkuhiljaa niin se tiet, oppii, oppii, sen sarjan, millä se, niin kun, millä se niin kun saa sen pisteen sieltä. Ja tota, jatketaan taas noita vielä. Pa palataan hetken päästä tuohon uudestaan eli me käytetään tässä näiden, näitten tota, neuroverkkojen treenaamisessa tällaista kuin polysygradient-algoritmia, joka, joka, on aika pitkälle samanlainen kuin, kuin tota, itse asiassa nämä neuroverkkojen treenaaminen ei loppujen lopuksi muutu juuri miksikään. Me käytetään tuota gradienttia siellä. Ja tota, eli tämän niin kuin jos yksinkertaisesti yrittää selittää, niin tämä on sellainen että, että, jokaisella actionilla, jokaisella liikkeellä, mitä tämä, mitä tää potti tekee, niin on jonkinnäköinen todennäköisyys sille, että se johtaa voittoon tai johtaa siihen palkitsemiseen. Ja, tota, ja se kokeilee ensiksi ja se, niitä erilaisia tilanteita, että pikkuhiljaa kun se rupeaa löytämään niitä, niin tää, tää tota, Tota, Tämä poliisigradientti leikkaa tavallaan ne actionit, joissa on niin kuin, jo, joita toistamalla on, on niin kuin pienempi todennäköisyys voittaa tai saada palkinto, niin ne leikkaantuu ne pienemmät todennäköisyydet sieltä pois ja jää ainoastaan ne, ne, ne liikkeet tai ne, ne tota, actionit, missä on niin eniten hyötyä, millä on enemmän suurin todennäköisyys voittaa. Joo. Eli mä en nyt lähde tätä matema- var varsinaisesti matematiikkaa ainakaan tässä nyt vielä selittämään. Että se on sen verran, sen vaikeaa vielä. Että... No niin, mutta siis äh, tämä on kuitenkin niin tota, kohtuullisen monimutkainen algoritmi, että tämä ei ole mikään yksinkertainen juttu. Että tähän mennessä niin nämä kaikki, Muut algoritmit on todella yksinkertaisia verrattuna tähän. Voisi sanoa näin. Ja tässä on todella monia ongelmia. Eli siis tämä on todella ongelmallinen, varsinkin niinku mo, tota, monimutkaisissa tilanteissa. Mä näytän sitä kuvasta nyt, niin siitä varmaan ymmärtää kaikkein parhaiten. Mä katsotaan sitä pong pongia ensiksi, että mä näytän vielä toisen vähän monimutkaisemman pelin, niin mä näytän siinä, mikä siihen, siinä on niinku ongelmana. No niin, eli tää saa nyt, tää saa aina palki, tätä palkitaan tätä meidän pottia, onko se nyt toi vihreä, niin sitä palkitaan aina silloin, jos se saa sen pallon menemään tosta vastustajan tota, ohi ja saa sen tonne. Ja se saa aina siitä pisteen. Niin tota, ää, niin tämän tän ongelmana on se, että jos nyt mietitään, että tämä on pelannut muutaman, muutaman tunnin, tämä, ei muuten, tämä on nyt semmoinen, että tämä ei varsinaisesti tässä treenaannu ollenkaan. Eli tämä näyttää yhden, niin sanotun pelin, eli yhden episodin, ja se aloittaa aina tästä ykkösestä uudestaan, että tämä ei jatka tavallaan tätä treenaamista tässä, eli tämä ei kehity. Eli tämä on vaan tällainen demo. Ja tota, mutta, mutta tota, oikeasti, niin jos, jos minä annetaan tehtäisiin tällainen tässä ympäristössä toimiva algoritmi, ja se, se tota, pelaisi muutaman tunnin, niin sen pitäisi pikkuhiljaa ruveta löytämään semmoisia tilanteita, millä se saisi tuon pallon menemään ton, ton tota, toisen mailan ohi, ja se rupeisi oppimaan sen, että, että ennemmin, tai se ei onnistu se, se tota, pisteen saaminen, jos ei se ensiksi pysty palauttamaan tuota palloa tuonne vastustajan puolelle. Eli Rupeaa niin pikkuhiljaa oppimaan niitä tilanteita, miten se saa sen pallon sinne vastustajan puolelle. No, ajatellaan. Se on kaksi tuntia vaikka treenannut, ja se rupeaa pikkuhiljaa oppimaan sitä. Ja tota, sillä on joku tämmöinen kymmenen lyönnin palloralli menossa, ja se pelaa va varsin hyvin, se saa palautettua sen pallon useamman kerran sinne vastustajalle. mutta sitten se tota tekee viimeisessä lyönnissä virheen liikauttaa sitä vaikka mailaa väärään suuntaan ja, ja tota, se tota, häviää sen. Ja niin niin tämä poliisigradienttihan ottaa ainoastaan kantaa siihen, että saiko se pisteen vai ei. Ja nythän se ei saanut sitä pistettä. Niin se tavallaan ne kaikki sen kymmenen tai yhdeksän niin aikaisempaa aksonia jotka on ollut ihan hyviä, se on saanut palautettua sen pallon takaisin pyyhkiytyy siitä pois, ja ne lyödään tavallaan semmoiseksi niin pienen todennäköisyyden jutuksi, eli ni, ö, niiden todennäköisyyttä vähennetään, eli ne häviää sieltä sen gradientin mukana pois pikkuhiljaa. Ja tämähän ei ole niin kuin tavallaan se, että, et sen, tämän koneen pitäisi niin kuin jossain vaiheessa oppia se, että mi, mitkä lyönnit ja mitkä actionit on, ne merkitsevät siihen, että se saa sen pisteen. Et esimerkiksi tässä tilanteessa, jos nyt ajatellaan tätä peliä, niin tärke, tärkeimmät liikkeethän on justiin silloin, kun tuo pallo on tulossa, tulossa tuota mailaa kohti. Eli se, että siinä vaiheessa, kun se saa ton, ton, tota, toi pallo lentää tota vastustajaa kohti, niin, niin niillä liikkeellähän, sillä liikkeellä varsinaisesti ei ole niin suurta merkitystä kuin sillä, että kun se pallo tulee kohti sitä, Sitä tota omaa mailaa, niin silloinhan se pitää pitää osata osata niinku että sen pitää niinku tunnistaa ne tilanteet, missä sen mitkä niinku aiheuttaa sen sen maksimoisen sen tota hyödyn sille. Ja elikkä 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 eli, tota tällainen niinkuin tän credit creditin niin assignment problem, et, et, et me, et mikä, mikä on niinku, mikä antaa, mikä, mikä liike antaa, tai et, et miten me määritellään, että mikä, mikä antaa sitä eniten sitä kredittiä sille, mikä antaa eniten niinku hyötyä. Joo, toivottavasti nyt tuli selvitettyä edes vähän sillä lailla, että ymmärsitte. Tämä on sillä lailla vaikeaa selittää, mutta tuossa kuvassa, kuvasta on ihan mun mielestä hyvä selittää, koska mä ainakin ymmärrän sen sillä lailla pare, paljon paremmin kuin jos mä lähtisin selittämään sitä ihan matemaattisesti. Et se on käytännössä se, että se on se ongelma, että sen pitää niinku ymmärtää ne liikkeet, mitkä on niinku kaikkein kriittisimpiä. Ja sitten toinen ongelma, mikä, mitä, toi, mitä, mitä tässä on suuri ongelma, niin mä näytän, täällä on näitä vähän monimutkaisempia pelejä, niin mä näytän, ne. otetaan toi vaikka tosta. Niin tota, tässähän on niin kuin tavoitteena, että se pitäisi päästä seuraavalle, seuraavaan kenttään. Ja se pitäisi käsittääkseni, en ole tätä peliä... Tämä näyttää muuten vähän niin kuin sellainen vanha tasohyppelypeli kuin Bruce Lee, mutta tämä ei, tämä ei ole sama. En ole, en ole, tätä peliä itse asiassa ikinä pelannut, mutta käsittääkseni mä luin jo nettisivulta näitä, näitä kuva, pelien kuvaukset, mitä näiden pitää tehdä niin sen pitää hakea toi avain tosta, ja, ja sitten sen pitäisi päästä, pitääkö se mennä sitten tänne, vai aukeeko näistä sitten joku, nämä ovet, kun se saa tuon avaimen. Mutta sen pitäisi kuitenkin päästä, että se hakee tämän avaimen ensiksi, ja saa sen oven auki, ja pääsee sitten täältä ulos. Ja sen pitäisi niinku välttää tota, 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 kalloa, koska se kuolee siinä, ja jos se hyppää liian korkealta alas, niin se kuolee siinäkin. Ja tota, Tämä on niinku liian monimutkainen tämmöiselle, että jos sillä on jos se, sillä on niinku se, se tota, tavoitetta, se mistä se saa sen palkinnon, on se, että se pääsee seuraavaan kenttään. Niin tämä on liian monimutkainen ongelma niinku tämmöiseen tota, ihan sattumanvaraiseen kokeiluun. Että se ei ikinä ymmärrä sitä, että sen pit, niinku, jos ei sille erikseen kerrota, että sen pitää ensiksi käydä hakemassa tuo avain ja sitten pä päästä tästä kentästä pihalle. Eli jos se kokeilee, kokeilee niinku ihan sattumanvaraisesti, niin se ei ikinä löydä sitä oikeata. Ja, ja tähän, on, tähän on kehitetty tällainen, tällainen tota, tapa kuin reward shaping. Eli me voidaan niinku muuttaa sitä, sitä äh, palkitsemisessa reward-funktiota. Eli esimerkiksi me voidaan jakaa se niin pienempiin osatavoitteisiin se meidän, meidän suuri palkitsemisen tavoite. Mutta, mutta tässäkään, nyt ei ole sitten, että nyt, nyt me, nyt me osataan tehdä sitten täysin, täysin tota kaikissa tilanteissa toimiva tekoäly. Niin tässäkin on ongelmia. Eli ongelmana ensimmäisenä on se, että jokainen ympäristö tarvii oman. Jos me lähdetään niin muuttamaan tota jos me lähdetään niin tekemään noita reshapingia tuohon reward-funktioon, niin me tarvitaan kirjoittaa jokaiseen esimerkiksi näitä näissä peleissä. Niin me joudutaan jokaiseen näihin Atari-peliin kirjoittaa oma, oma tota, tää palkitsemisfunktio. Ja sehän nyt ei tietenkään sitten, jos me halutaan tehdä tota, niin kuin yleispätevä tekoäly. Niin kuin, jos ajatellaan näin, että voisi ajatella, miettiä, että, että eihän tässä niin kuin ole sillä lailla mitään järkeä, että, että peli opettelee pelaamaan, tai siis tekoäly opettelee pelaamaan pongia, niin, tota, niin se, tämän jutun tarkoitushan on nimenomaan se, että, että tota, me tehtäisiin semmoinen tekoäly, joka pystyisi tekemään kaikkea muutakin ja vähän, vähän, enemmänkin kuin pelkästään pelaamaan pongia. Eli semmoinen tekoäly, mikä toimisi periaatteessa missä tahansa, että me voidaan antaa, niin kuin tämän kymmin ajatuksena on Open AIin ajatuksena, kun se on luonut tämän ympäristön, että me pystytään tekemään semmoinen potti, joka pystyy pelaamaan niin kuin kaikkia näitä pelejä ilman, ilman, että meidän täytyy kovakoodata näitä peliä, että me vaan kerrotaan sille, me annetaan tämä pelisille, ja se tota, kerrotaan vaan, että, että voi olla, että me joudutaan jonkinnäkönen, jonkinnäkönen niin säännöt tänne kirjoittamaan tai se voi mennä muuten ihan siis, kun näissä kaikissa on kuitenkin noin noin pisteet. eli siis ajatuksena on se, että meidän pitää niinku maksimoida noin pisteet, ja sitten me kerrotaan vaan silleen, että että mikä on niinku se, mikä, mitä sun pitää tehdä, että sä saat mahdollisimman paljon pisteitä. Ja me annetaan tämä, nämä ruudut vaan, tämä ruutu vaan konvoluutio neuroverkolle, ja sitten se pikkuhiljaa opettelee ihan ilman, ilman meidän koodaamista. Eli tota, tämä on niinku lähimpänä sitä tällaista niinku yleispätevää tekoälyä, mitä nykypäivänä on. Eli tässä ollaan niinku tavallaan nyt. Tämä on niinku se taso. Ja tähän menee tosiaan koko ajan eteenpäin kyllä, että että tota, mutta näiden, näitten se tekoälyhän voitti esimerkiksi tämän, tämän tota, siis AlphaGo tekoäly voitti ton Goon maailmanmestarin ja, ja on, sakkitekoälyjä on todella hyviä nykypäivänä, jotka ei pelkästään laske matemaattisesti, vaan ne toimii, ajatus, tai siis se oppimissysteemi on samanlainen kuin ihmisellä, että ne hahmottaa sitä lautaa, tuon don niin kun, äh, neuroverkon perusteella että osaa niin kun, sieltä etsiä niitä erilaisia tunnistaa erilaisia tilanteita siitä ihan siitä, siitä niin kun kuvasta tai niin samalla kuin ihminen niin se se tota katsoo sen, sen niin kun, se mitä siinä laudalla tapahtuu eikä niinkään laske pelkästään sitä matematiikkaa ja rupesin vaan katsoa, että täällä on näköjään tämmöinenkin video -pimpool. Joo, ehkä täällä on näitä kaikkia juttuja kivoja. Joo, olisiko, olihan tulla vielä jotain tuossa. Ja, ja tota, sitten tosiaan tämä, tämä, vielä pitää, että agentti voi niinku huijata tässä, jos me lähdetään tekemään tätä reward shapingia. Eli tota, jos se tajuaa, että se saa se palkinnon niin kuin pienemmällä osatavoitteella tai jollain pienemmällä, niin se saattaa ruveta siitä kikkaileen sillä lailla, ja se ei ollenkaan tee sitä, mitä me haluttaisiin se tekee, vaan se rupeaa niin kuin kehittämään omia juttuja, miten se voisi, niin äh, että et mitä enemmän me, niin kuin, mitä monimutkaisempi äh, palkitsemissysteemi tehdään, niin sitä enemmän sillä on varaa, tai suurimmat todennäköisyydet sillä on, että se rupeaa tulkitsemaan sitä ominaan, että jos meillä on yksinkertainen tavoite, että tee se, että siihen ei pysty, pysty sitä ei pysty saavuttamaan millään muulla kuin yhdellä tavalla niin tota, silloin me tietysti, silloin meillä on tällainen yleispätevä, joka pystyy pelaamaan kaikkia mutta kun maailma on niin monimutkainen niin tota, meidän pitäisi aina tehdä tämmöisiä erilaisia, erilaisia tota, erikoistilanteita, niin, niin, jos me tehdään tämmöinen, niin se voi ruveta käyttämään niin käyttää niitä meidän porsaareikia hyväksi ja ruveta huijaamaan, se ei toimikaan enää, enää sillä lailla, kun me haluttaisiin sen toimiva. Joo, siinä oli nämä materiaalit ja, tota, äh, sitten muuten semmoinen juttu vielä, mun piti tuossa alussakin jo sanoa tästä, mutta unohtu. Eli siis Ponginhan me voitaisi pongi esimerkiksi tehdä äh, tota, toisellakin lailla. Eli me, vo, me voidaan ajatella sitä pongia, tai oikeastaan kaikkia näitä pelejä, me ajateltaisiin myös, tota, että ne olisi niin kuin supervised Eli siis ajatuksena on se, että me otetaan joku huippu huippupongin pelaaja, ihminen, joka pelaa tota pongia todella hyvin, ja se, se voittaa niin kuin periaatteessa kaikki ja tota, me tallennetaan sen pelejä, miten se niinku toimii tietyissä tilanteissa, ja syötetään sen neuroverkolle niin, että se neuroverkko matkii sen, sen tota huippupelaajan tyyliä pelata. Mutta tässä on taas se ongelma, että sitten se meidän potti ei osaa tehdä mitään muuta kuin pelata pongia. Eli siinä menee taas se, niinku se yleispätevä tekoäly pois. Ja toinen, toinen, juttu on se, että, että, se ei koskaan voi tulla paremmaksi kuin se ihmispelaaja. Se on se toinen, toinen asia, mikä tässä, niin kuin, mikä tässä tekniikassa on se huono puoli. Mutta sitten tälle, näissä asioissa, missä tällaista supervised käytetään, niin on esimerkiksi autolla ajaminen. Eli me tota, autolaajopotithan ei ole näitä, näitä tekoälyjä. Siis niin kuin, tota, Nehän ei opettele, opettele ton, ton, tota, epäonnistumisen ja onnistumisen perusteella. Että se vetää 50 kertaa seinään se auto ja pikkuhiljaa oppii, että no ei muuten saa tehdä. Vaan, vaan ton auton, autohan me tehdään sillä lailla, että se auto seuraa kuljettajan ajamista pitkän aikaa. Ja, ja tallentaa sen, mitenkä ihminen toimii tietyissä tilanteissa. Ja sitten se rupeaa sitä imitoimaan. Ja sitten saattaa tehdä jonkinnäköisiä omiakin johtopäätöksiä sitten. niitähän voi olla tällaisia, tällaisia jossa on vähän, vähän tota, tai ainakin tulevaisuudessa voisi olla tällainen, että se voisi niinku sitten pikkuhiljaa niinku jopa oppia jotain itsekin siinä. Mutta se perusajatus on siinä, että se niinku matkii sitä kuljettajaa. Eli se on superfast learning ongelma. Eli se, eli tämmöisen, no tä, sanotaan näin, että täysin maantiellä eh, kaikissa tilanteissa pärjäävän auton tekeminen nykypäivänä, niin se voi sanoa, että se on, se on, vielä tätä ainakin kuvattaessa, niin se on täysin mahdotonta. Että et jonkin, jonkin sorttisia on Teslalla ja Nvidiallahan on se, joka pystyy ajamaan pimeessäkin käsittääkseni ja mutta yksikään iso autofirma ei esimerkiksi ole ottanut sitä, sitä NVIDIAN tekoälyä niinku käyttöönsä, koska ne pelkää sitä, että jos se kosauttaa jonnekin, niinku, niin ei se pärjää yksistään missään tiellä. Mutta se on justin koulutettu tällä lailla, että se on, on niinku katsonut ihmiskuljettajan ajoa ja, ja sitten se tietää, miten tietyissä tilanteissa niinku toimitaan. Eli ne ei ole tällaisia, tällaisia niin kuin itse, itse, oppivia, vaan, vaan siinä on niin kerätty dataa sen kuljettajan mukaan. Katsotaan, katotaan itse asiassa tätä itseohjaavaa autoa. Mulla on joskus kyllä ajatuksena, että jotain tämän tyyppistä projektia olisi kiva tehdä. Katsotaan, tuolla Nvidialla on justiin se tällainen simulaattori tai tämmöinen tai ainakin ollut, en tiedä onko vielä, mutta ainakin muutama vuosi sitten oli tällainen, tällainen virtuaali uni, Unitilla, kun se on tehty tällä pelimoottorilla, semmoinen demo, johon sitten voit kirjoittaa esimerkiksi kerasilla, niin tota, tällaisen neuroverkon, joka pystyy, pystyy pitämään sen, sen tota, auton. Ja sitten esimerkiksi GTA Vitoseen, koska siinä on todella toimiva se, tai laaja se maa, maailma, niin sinne voisi siihen voisi tehdä jonkin jonkinnäköistä pottia, joka pystyisi ajamaan siellä kaupungissa. Mut ne on kyllä ne on, ne on aikaa vieviä juttuja. Ne on, ne on, todella aikaa vieviä juttuja. katsotaan tässä jossain vaiheessa, jos vaikka innostusta tekemään semmoista. Juu, ja, tota, ja tässäkin niin ajattelin jotain, jotain näitä potteja tehdä, tähän, tähän systeemiin. Mä pongia jo yritin tuossa, mutta se ei mulla oikein toiminut. Katsotaan. Mä tein ensiksi sen ihan itse. Ja kuvittelin, että se toimii. Ja mä otin yhdestä, yhdestä kaveri oli, oli tehnyt tota, Tensor, TensorFlowlla tämmöisen potin, joka pelaa pongia. Ja mä muutin sen kerasiin. Mä en sano sitä toimimaan. Ja sitten sit mä otin sieltä GitHubista, niin suoraan sen kaverin tekemän TensorFlow-algoritmi kokonaan, niin kun, että mä vaan käänsin sen tai ajoin sen itse, niin en mä saanut sitäkään toimimaan. Että joko se tarvii tosiaan aikaa tosi paljon tai sitten, tai sitten se yksinkertaisesti toimi. Nämä on vähän ongelmallisia. Katsotaan, mitä tästä saadaan. Että voi olla, että keskitytään enimmäkseen, jos mä täällä kymmilläkin leikitään, tai mä leikin, että katsotte siellä kuvaruudun toisella puolella, mitä mä leikin tällä, niin, tota, niin täällä näillä, näiden Atari-hommien kanssa on se ongelma, että nämä ei toimi Windows-ympäristössä, täytyy olla Linuxi. Mulla on tässä koneessa kyllä, kyllä Linux-tuplapuutti tuossa, että toisella siis kiintolevyn yksi sektio on, on tota, osio on, siellä on Linuxi ja siinä toimii GPU ja muut, että mä sain sen tässä parisen kuukautta sitten pelittämään oikein hyvin, niin, niin se, se, toimii mun muuta sillä, sillä, tietysti koittaa, mutta sitten nauhoitus, nämä ja nämä, niin ne ei tietystikään toimi Linuxilla, että, että, siinä menee sitten useampi päivä, että mä ne laitan kuntoon. Voi, voi, olla, että kun nämä on muutenkin aika monimutkaisia ja aikaa vieviä, niin mä voin, mä voin näyttää nämä tota, jolla vaikka toimiskohan tämä muuta. Tästä en ole ihan varma, toimiko tämä. Tota että toimisiko, tämä, tämä nämä, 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 Windowsissa. Nämä voi olla, että nämä toimii Windowsissa. Ja nämä toimii ainakin. Nämä toimii Windowsissa. Näitä mä oon jopa muutama koittanutkin. Niin voidaan koittaa näitä, koska nämä on yksinkertaisia ja saatte tämän idean tässä. Ja kyllä jos sä hyvän neuroverkon kirjoitat, niin periaatteessa niiden pitäisi toimia tuossa, se sama neuroverkon pitäisi pystyä ajamaan näitäkin sitten, jos, tai, tai pelaamaan noitakin, jos sä hyvän tästä teet, mutta esimerkiksi tämä, auto, että se osaisi ajaa tuonne lipulle, että se osaa tehdä oikeat päätökset, että se saa riittävästi vauhtia tuosta. Mutta katsotaan tässä, nyt mä tota, suunnittelen, että mitä mä teen, mutta mä yritän nyt saada semmoisen, että me, tota, että, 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 että me saatas, tai mä saisin muutaman videon viikossa näitä. Nämä on kuitenkin, että jos tulee tosiaan sellainen kohta, että ei yksinkertaisesti ei onnistu joku treenaaminen tai, tai joku, joku, juttu, niin sit voi tulla pitempi tauko, tai sitten mä vaan nostan kädet ylös ja sanon, että ei, ei onnistu. Että tota, nämä alkaa olla sen tasoisia juttuja, että näitä voi olla, mun pöytäkoneella, vaikka mullakaan ei ihan tehoton kone on, niin se saattaa olla, että, että treenaaminen vie niin pirusti aikaa, että, se, että katsotaan nyt miten käy, mutta, mutta kyllä me nyt jollain lailla päästään niin kuin, tämä homma, homma läpi. Eli tehdään näitä yksinkertaisempia hommia sitten, jos ei, jos ei vihtitä lähteä noihin, noihin, noihin ihan täysverisiin peleihin. Ja enkä mä nyt mitään monimutkaista peliä rupea tekemään. Että, tai siis siihen niin tekemään mitä tekoälyä. Että se, on sitten, se, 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 on sitten, jo aivan, aivan, toisen jutun. Että jos sellaisen pystyn tekemään, niin, niin, niin mua, ei, mua, ei, täällä näy, että mä oon jossain karipialla sit siinä vaiheessa. Jos mä pystyn kirjoittamaan semmoisen tekoäly, joka pystyy pelaamaan näitä nykypäivän isoja pelejä ja pystyy tekemään periaatteessa mitä tahansa, niin voin videoita jatkaa kyllä senkin jälkeen sieltä lämpöisestä, mutta katsotaan. Joo, mutta tota, jatketaan ensi kerralla niin tuosta Q-learningistä. Se on niinku, nää, nää varsinaisesti, niin nää on niinku, nää on tota, nää on Q-learningia ja sitten on Deep Q-learningia ja sitten on tota vielä tää kolmas, jota mä nyt en tähän hätään muista. katon sen seuraavaksi kerraksi mikä sen nimi on, mutta, mutta, tota, mutta jatketaan tuosta q ja sitten kerro, että miten se, miten se toimii teoriassa ja sitten sit ruvetaan katsoa ihan koodia jossain vaiheessa. Joo, mutta lähettäkää, lähettäkää tota kommenttia ja kysykää kysymyksiä ja me näemme tässä muutaman päivän päästä taas. Joo, joo, moi.